minuutteja ja sitten siihen pieni tauko niin väliin. Lyhyenä esittelynä itsestäni. Buddhalainen nimeni on siis He Il Sunim ja kuulun Tego-koulukunnan papistoon, munkistoon. Eli Tego-koulukunta noudattaa tätä Japanissa alkanutta, 1200-luvun lopulla alkanutta niin kuin bodhisattva-munkkiperinnettä, jossa munkit ovat naimisissa ja sitä samaa liikehdintää, tai siis voivat olla halutessaan. Eli ei noudattaa selibaattia. Muuten kyllä yritetään noudattaa niin kuin sitä Mahajana Vinaya bodhisattva-sääntöjä. Sitä samaa liikehdintää oli Koreassa myös silloin, että se ei ole ihan puhtaasti japanilainen niin kuin ilmiö, mutta silloin 1910 Japani miehitti Korean ja silloin hyvin voimakkaasti niin kuin japanilaistettiin sitä Korean buddhalaisuutta, niin silloin lähes kaikki munkit meni naimisiin tai sitten joutui pakeneen johonkin vuorille ja kasvatti hiukset ja parrat ja tällä. Ja sitten hän ei välitä pyhistä kirjoista, hän kävelee missä hän haluaa. Niin sitten Tego-koulukunta jäi elämään, eli Koreassa on 2 suurinta koulukuntaa, Choge on suurin ja Tego on toiseksi suurin, eli 8000 noin niin kuin munkkia kautta pappia on Tego-koulukunnassa ja länkkäreitä on vähän vaille 100. Ja minä olen siis yksi heistä. Ja tuossa on tämä pappi-munkki-käsite on vähän semmoinen, mitä joudun varmasti joka kerta, kun jossain esiin niin selittää, mutta siis semmoista vastinetta oikein Suomessa ei ole. Eli munkki ilman selibaattia ja enemmän kuin pappi on se niin kuin asema. Ja minä olen noin 25 vuotta harrastanut buddhalaisuutta pääasiassa tässä niin kuin Zen-koulukunnassa. Meditaatiotouhuja on tullut tehtyä paljon. Ja nyt sitten saatoin tämän vihkimyksen tuossa vuosi sitten, niin nyt pikkuhiljaa tässä orientoidun ikään kuin muodollisesti opettajaksi ja sitten instituution niin kuin edustajaksi ikään kuin buddhalaisena täällä Suomessa. Aikaisemmin maalikko tai upasaka-opettajana olen toiminut maalikko-opettajana Helsingissä kyllä. Mutta että nyt tämän asustyön myötä niin tulee enemmän semmoista institutionaalista vastuuta ja roolia, jota tässä yritän ottaa haltuun. Näin. Jos ei ole kysyttävää, onko kysyttävää, niin tehdään jonkinnäköinen pikkuseremonia tässä ja sitten aletaan istumaan. Ja olette tehneet kumarrukset myös yleensä. No niin, okei. Minä puhutan teille tässä ja sitten tehdään. Tehdään 3 kumarrusta. Puoli kumarrusta, 3 kumarrusta, puoli kumarrusta. Näin sitten tehdään sen. Ajattelin puhua sellaisesta asiasta kuin vain tekeminen. Voi olla vain istumista, kaikki tietää varmaankin vain istumiskäsitteen. Tietääkö kaikki näitä? Eli Dogen nimes sen meditaatiotyylin, minkä hän toi Kiinasta, niin Shikantasaksi, joka tarkoittaa vain istuminen. Se on hyvin lähellä, jollei täysin sama kuin vain istuminen. Ja ajattelin puhua tästä vain teemasta, kun tänään kuullaan musiikkia ja juodaan teetä.
niin Aasiassa on tiettyjä perinteisiä tämmöisiä tekemisen muotoja, joissa on harjoitettu tällaista vain tekemistä. Esimerkiksi tai chi tai kukkien asettelu tai kalligrafia. Mutta se vain tekeminenhän voi olla mitä vaan, vain autolla ajamista, vain kävelemistä, vain istumista ja niin edelleen. Ja se mitä se vain tarkoittaa, kun puhutaan, että vain tehdään, niin se käytännössä tarkoittaa, tehdään asioita ilman minuutta tai minää, joka jollain tavalla sotkeutuu siihen tekoon. Ja se minähän nyt voi olla sitten pelkoja, toiveita, käsityksiä, ajatuksia, ideoita ja niin edelleen. Jotain, mikä ikään kuin tuo jotain lisää tai ottaa jotain pois siitä kokemuksesta, mikä meillä on sillä hetkellä. Tai siitä teosta, mitä me sillä hetkellä tehdään. Niin vain tekeminen tarkoittaa siis sitä, että vain tehdään. Vain istutaan ilman mitään päämääriä tai mitään, mitä yritettäisiin välttää tai mitään, mitä yritettäisiin saada. Koska kaikki siihen vain istumiseen lisätty asia on jonkinnäköinen minä-prosessi. Sisältä kumpuava joku mielen takertuma. Ja tämä perinne, mikä siis Kiinassa sai noin 900-luvulla ikään kuin muotonsa, niin siitä löytyy tämmöisiä, tai sen juuret löytyy jo Pali-suutrista. Oletteko törmännyt Bahia-suutraan? Onko tuttu? Yhdelle ei ja muille kyllä. Eli luen sen kuitenkin sen keskeisen kohdan siitä. Eli Bahia-suttassa tämmöinen askeetikko nimeltä Bahia, joka oli ilmeisesti jo hyvin kauan harjoitellut jotain sen ajan menetelmää, niin pyytää Buddhalta opetusta. Buddha on kiireinen, hän on almukierroksella ja sitten se Bahia kysyy 3 kertaa ja tapana on, että jos 3 kertaa kysytään, niin pitää vastata. Ja sitä hän antaa niin kuin tämmöisen nopean ytimeen menevän opetuksen. Ja hän sanoo Bahialle, "Then, Bahia, you should train yourself thus. In reference to the seen, there will be only the seen. In reference to the heard, only the heard. In reference to the sensed, only the sensed. In reference to the cognized, only the cognized. That is how you should train yourself. When for you there will be only the seen in the reference to the seen, only the heard in reference to the heard, only the sensed in reference to the sensed, only the cognized in reference to the cognized, then Bahia, there is no you in connection with that. When there is no you in connection with that, there is no you there. When there is no you there, you are neither here nor yonder nor between the two. Just this is the end of stress." Eli tämmöisen lyhyen opetuksen hän oli Thanissaro Bhikkhun käännös. Ja mä olen kääntänyt sen. Bahia, sinun tulisi harjoittaa itseäsi näin. Suhteessa nähtyyn on vain nähty. Suhteessa kuultuun on vain kuultu. Suhteessa aistittuun on vain aistittu. Suhteessa ajateltuun on vain ajateltu. Näin sinun pitäisi harjoittaa itseäsi. Koska kun on vain nähty nähdyssä, vain kuultu kuulussa, vain aistittu aistitussa, vain ajattelu ajattelussa, silloin Bahia ei ole sinua suhteessa siihen. Kun ei ole sinua suhteessa siihen, sinua ei ole siellä. Kun ei ole sinua siellä, et ole siellä, täällä tai niiden välissä. Juuri tämä on ahdistuksen loppu. Eli toi oli niin kuin minusta aika lailla sitä vain
ideologiaa, vain ollaan läsnä kokemassa kokemus. Ja sitten kun mennään ajassa eteenpäin, niin 700-luvulta aina nyt tuonne 1100-luvulle asti on semmoista, puhutaan niin kuin Zenin kulta-aikana Kiinassa. Silloin oli monia merkittäviä opettajia. Ja silloin oli opettaja nimeltä Matsu, jolla oli oppilas nimeltä Hui Hai. Ja heti tähän perään tästä Hui Hain kirjasta luen pätkän. Tämä on tämmöinen kirja kuin On Sudden Illumination, englanniksi. Tämä on 4. luku, Non-Dwelling and Non-Dwelling Minds. Kysymys, question. Whereon should the mind settle and dwell? Answer. It should settle upon non-dwelling and there dwell. What is this non-dwelling? It means not allowing the mind to dwell upon anything whatsoever. And what is the meaning of that? Dwelling upon nothing means that the mind is not fixed upon good or evil, being or non-being, inside or outside, or somewhere between the two, void or non-void, concentration or distraction. This dwelling upon nothing is the state in which it should dwell. Those who attain to it are said to have non-dwelling minds. In other words, they have Buddha minds. What does mind resemble? Mind has no color, such as green or yellow, red or white. It is not long or short. It does not vanish or appear. It is free from purity and impurity alike, and its duration is eternal. It is utter stillness. Such, then, is the form and shape of our original mind, which is our original body, Buddhakaya. Ja tästä suomennos. Älkää välittäkö toistosta, perinteisesti näitä on pitänyt kuunnella 3 kertaa. Jos luette suutria, niin niissä on kamalasti toistoa. Mutta sitten näkikseltään niitä ei pysty referoimaan, niin se voi jotain kysyä. Että niitä toistoa voisi olla vielä lisää. Mihin mielen pitäisi asettua ja missä sen pitäisi oleilla? Sen pitäisi asettua ei-oleiluun ja oleilla siellä. Mitä on tämä ei-oleilu? Se tarkoittaa, ettei salli mielen oleilla yhtään missään. Ja mitä se tarkoittaa? Ettei mieli oleile missään tarkoittaa, että mieli ei ole kiinnittynyt hyvään tai pahaan, olemiseen tai ei-olemiseen, ulkopuoleen tai sisäpuoleen tai johonkin niiden välissä, tyhjään tai ei-tyhjään, keskittyneisyyteen tai hämmennykseen. Tämä ei-oleilu on tila, missä sen pitäisi oleilla. Ne, jotka saavuttavat sen, heillä on ei-oleileva mieli. Toisin sanoen, heillä on buddha-mieli. Mitä tämä mieli muistuttaa? Mielellä ei ole väriä, kuten vihreä tai keltainen, eikä se katoa tai ilmesty. Se on vapaa yhtä lailla puhtaasta ja epäpuhtaasta, ja sen kesto on ikuinen. Se on äärimmäistä tyyneyttä. Sellainen on alkuperäinen mielemme, muoto ja koko, joka on myös alkuperäinen kehomme, Buddhakaya. Niin ne on minusta aika samankaltaista. Saatteko kiinni tuosta samankaltaisuudesta, tuosta tunteesta, että kokemus, joka ei takerru mihinkään eikä arvota mitään, vaan kokee asiat suoraan, niin se on vapaa mieli ja onnellinen mieli. Ja tämä aikahan oli sitä aikaa, kun syntyi tätä Prajnaparamita-kirjallisuutta noin 500-lukua. Se alkoi syntymään noin 500-600-luvulla, ja tämä on nyt siis 700-lukua, eli Ydinsutra
syntyi noihin aikoihin myös. Eli tämä oli niin kuin tämmöinen merkittävä evolutiivinen askel buddhalaisuudessa, joka voi sanoa, että se on mitä minä harjoitan, ja tässä ryhmässä oletan, että myös harjoittaa hyvin pitkälle tätä Prajnaparamita-tyyppistä ajatusta ja siihen perustuvia harjoituksia. Sitten mennään vuoteen 900-luvulle, niin sitten tuli kaksi mestaria nimeltä Zhao Shanpen Chi ja Tungshan Liang Xie. Ja heidän nimissään tämä etuosa tulee siitä, millä vuorella he asuivat. Toinen asui Zhao-vuorella ja toinen Tung-vuorella. Ja heidän kehittämästä sitä tekniikasta käytettiin sitten nimeä Zhao Tung, eli niin kuin yhdistettiin vain heidän nimien etuosat. Ja se on nyt tekniikka, mikä tunnetaan Japanissa nimellä Soto-tekniikka. Zhao Tung koulukunta, Soto-koulukunta ja Mo-Chao meditaatiotekniikka eli Shikantaza. Ja siinähän nyt pyritään harjoittamaan juurikin tätä vain olemista, vain istumista. Kuinka paljon kokemusta on Ari istunut paljon? Kuinka kauan olette harjoitelleet meditaatiotekniikoita erilaisia noin suunnilleen? Sillä niin kunnolla muutama vuotta. Muutama vuosi, okei. Okay. Joo. Entäs te? 10 vuotta. No suunnilleen, joo. Okei. Okay. On kyllä sanoa, kun mä oon vähän niinku ollut välillä on-off ollut. Okei, on-off. On-off kuitenkin pidemmän aikaa siis. Joo. Okei. 5-8. Okei, selvä. Toi vain istumistekniikka on hyvin hienovarainen meditaatio. Oma tieni siihen kulki niin, että tein ehkä 5 vuotta pelkästään hengityksen tarkkailua. Ja siitä siirryin tekemään niin kehon tuntemusten ja kehon ja hengityksen läsnäolo, semmoista niin kuin yhteisharjoitusta. Ja tein sitä ehkä 5, 6, 7 vuotta, jotain semmoista. Ja noin viimeiset 10 vuotta olen yrittänyt tehdä tätä Mukchoa. Ja se on upea harjoitus, joka toimii kyllä, mutta hyvin hienovarainen. Eli sanoisin, että sen harjoittamisessa hyvin keskeistä on rento keho ja hyvä asento. Ja itse menen siihen tekniikkaan siten, että istun paikallaan ja keskityn hetken aikaa vaan hengitykseen. Sen jälkeen kehoon rentoutan itseni täysin. Ja sitten tunnen ikään kuin hengityksen ja kehon semmoisen yhteisolemisen. Ja sitten vaan päästän siitä irti. Ja se vain irti päästäminen on se vaikea osuus. Ikään kuin alan vain olla siinä hetkessä. Ja se on hienovarainen tekniikka. Niin monet asiat vie huomioon. Tulee hermostuneisuutta, tulee väsyneisyyttä, tulee toiveita ja muita. Ja niitä kerroksia on siellä psyykkeessä niin valtavasti erilaisia toiveita, pelkoja, unelmia, fantasioita, kaikkia, joka on jotain muuta kuin vain siinä hetkessä olemista. Ja sitten vaan, kun niitä tulee ja huomaa eksyneensä, niin palaa sen hetken vain olemaan. Se on niin yksinkertainen harjoitus, yksinkertainen periaate, mutta samaan aikaan erittäin syvä ja vaativa on ehkä oikea sana omalla tavallaan vaativa, mutta ei vaativa sillä tavalla, että se pitäisi käyttää voimaa, melkein päinvastoin. Jos käyttää voimaa, niin haluaa jotain yleistyötä. Eli keskittyneisyyden tila, mitä ylläpidetään, on pienin mahdollinen, joka ylläpitää läsnäoloa. Se, että alkaa käyttää voimaa meditaatiossa, niin
usein kertoo siitä, että on joku erityinen tila, minkä haluaa saavuttaa, pyrkii johonkin. Ja se tulee tiedostaa, että mihin pyrkii ja pyrkiikö minimifokus, jolla pysyy läsnä. Itse kullakin meillä on sitten näitä tämmöisiä erilaisia, mä kutsun niitä ritualistisiksi arkiteoiksi, eli tekoja, mitä me tehdään joka päivä, vaikka siivotaan keittiö illalla, se on mulle semmoinen juttu, että illalla mä siivon keittiö. Tai imuroidaan tiettynä aikana viikosta tiettyyn aikaan, niin tämmöisiä asioita, tämä vain istumisharjoitus, kun se vakiintuu, sanotaan, että meditaatioharjoitus vakiintuu osaksi sitä arkea ja sitten tähän vain istumiseen, kun pääsee pikkuhiljaa jyvälle, niin suositaan kehittää itselle tämmöisiä niin kuin arkirutiineja, jossa pyrkii vain tekemään jotain asiaa. Ja sitä helpottaa huomattavasti, jos se tekeminen on just toistuvaa ja tapahtuu semmoiseen aikaan vuorokaudesta tai viikosta, että on helpompi ikään kuin vain tehdä sitä. Esimerkiksi joku siivoaminen lauantaina, kun ei ole mitään sovittuja aikatauluja, niin se on erinomainen hetki vain siivota, vain imuroida. Ja sillä tavalla ikään kuin integroida sitä meditaatiota siihen omaan elämään, jotta se ei jää vaan muodolliseksi niin kuin istumiseksi tähän tyynylle ja sitten kun lähtee ovesta ulos, niin taas täys kaos ja tuntuu, että ei niin kuin ikään kuin saa mitään muunlaisuudesta. Koska se pitää olla varovainen sanoissa. Saaminenkin on ajatus, mitä paradoksien kanssa ollaan tekemisissä. Mitä vähemmän pyrkii saamaan, sitä enemmän voi saada, mutta kuitenkin monella se buddhalaisuus ja meditaatio hyytyy tietyllä tavalla siihen integraatiopuutteeseen, eli kokee jotain asioita tässä istuessa, mutta sitten niin kuin arjessa on siinä kärsimyksessä ja kiireessä ja muussa, ja sitten se niin kuin vain hyytyy se, että tässä ei ole mitään järkeä, niin kannattaa kehittää tietoisesti niitä tapoja, millä vähentää sitä muodollisen harjoituksen ja epämuodollisen harjoituksen välistä eroa, koska niillä ei ole mitään eroa. Mutta käytännössä niillä on vähän eroa, mutta niillä ei pitäisi olla mitään eroa. Ja se on niin kuin harjoituksessa edistymistä, että se ero vähenee. Niin nyt tänään kuulemme musiikkia. Jos soittaa musiikkia, niin voi vain soittaa musiikkia. Ja jos vain juo teetä, niin voi vain juoda teetä. Mutta voi myös vain juoda kahvia tai vain kuunnella vauvaa tai ja niin edelleen. Ymmärrätte pointsin. Mutta tämmöisen ritualististen arkitekojen kautta, niin se on hyvä tapa edetä. Nyt voisin kysyä teiltä, onko jotain kysymyksiä? Joo, olen sanonut, mitä ajattelin sanoa. Tämmöisen asian kanssa oltaisiin tekemisissä, tämän vain tekemisen kanssa. Kysyä tai sanoa, ja ei tarvitse liittyä nyt välttämättä aiheeseen, toki jos on sitä aiheesta. Vainistumisessa on se mielenkiintoinen näkökulma, kun meillä kävi tuossa alkuvuodesta tuolla Sammokeskuksessa Helsingissä niin virtaverkkovierailulla ja siinäkin tilanteessa vähän puhuttiin näistä erilaisista meditaatiomuodoista ja vainistumisessa on tämä tietty stagnaation vaara, hän puhuu stagnaatiosta. Joo. Sitten meilläkin on Bodhidharman kotisivuilla on niin kuin semmoinen Kusansu-nimin juttu, missä hän puhuu tästä niin kuin tyhjyyteen toljuttamisesta tavallaan, ja siinä hänen reseptinsä on kysymys, tämmöinen korealainen, niin. Joo. Ja siitä kysyisin, että oletko törmännyt aiheeseen,
mitä Joo. näkökulmia? Joo. Hyvä, erinomainen kysymys. Eli tämähän on niinku se klassinen kritiikki tätä koko tekniikkaa kohtaan, että se on niinku old man idle dreaming on se niinku lopputulos, eli istutaan vaan jossain niinku autuuden tilassa ja just tämmöisessä stagnaatiossa niinku, se dynamiikkahan se jää ikään kuin siitä. Ja se on siinä tekniikassa myös semmoinen kokemus, mikä tulee hyvin tutuksi, että se on niinku sellainen keho rentoutunut ja ovassa niinku jämähtäneessä, aika hyvässä olossa ja mitään ei oikein tapahdu. Niin siinä yhteydessä, kun ajattelet sitä, se nimi hiljainen valaisu, niin siinä on niinku 2 osaa, valaisu ja hiljaisuus. Niin silloin, jos on stagnaatiossa, niin ehkä on liikaa hiljaisuutta ja liian vähän valoa. Ja yksi tapa saada sitä valoa lisää, niin on kysymys. Ikään kuin ravistelee itseänsä siinä tilassa, että huomaa, että on vaan vähän niin kuin lasittuneessa tilassa. Niin kysy, kuka tässä istuu? Mitä tapahtuu? Se olisi vaan. Ja tietyllä tavalla raikastaa itsensä sinne uudelleen herkäksi. Mutta mä oon itse huomannut, että se stagnaation vaara on suurempi, jos käyttää liikaa voimaa. Eli se, että jos keskittyy liian voimakkaasti kehoon, ikään kuin menne alkaessaan istumaan ja rentouttaa itsensä hyvin voimakkaasti ja hengittää esimerkiksi hyvin syvää pallea hengitystä, niin siinä imeytyy semmoiseen niin kuin liian rentoutuneeseen ja ikään kuin hyvältä tuntuvaan tilaan, johon jää niin kuin kellumaan. Ja jos tiedostaa, että on siinä tilassa, niin keventää. Avaa silmiä, nostaa katsetta vähän ylöspäin, kohentaa ryhtiä, keventää itsensä. Niin se puhkeaa ikään kuin semmoinen kupla, mihin on jäänyt jomin. Tuossa on 2 juttua. Kysymys on toinen, mutta mä itse teen vähän enemmän jälkimmäistä. Semmoista kehollinen. Ja se tunne on ikään kuin, että sun fokus, ikään kuin läsnäolon fokus on vähän sumentunut ja on mennyt niin kuin blur, oli se englanniksi sana. Semmoiseen niin kuin puurosuuteen. Niin siitä niin kaikki muuttuu takaisin niin kuin ilmavaksi ja valoisaksi. Ja sit sä tuotu itse pois. Mutta se on se keskeisin vaihe. Ja olet siinä niin kuin asian ytimessä. Stagnaatio. Ja tämä on ollut niin kuin tämän Koan koulukunnan pääkritiikki niin kuin tätä Mukcho-harjoitusta kohtaan. Okei, joo, en sano siitä enempää. Entäs muuta? Hiukan aihe vierestä. Mm-hmm. Tai ei. Joo, anna tuolla. Joskus meditoidessa tulee, kun puhutaan kokemuksista, niin on semmoinen havahtumisen kokemus, ikään kuin olisi vähän ollut niin kuin hiukan unellisesta snap off. Mä en osaa sanoa, että onko tämä niin kuin hyvä juttu vai tarkoittaako se, että voiko se huono juttu? Se on kuulostaa tosi hyvältä jutulta, jos se tarkoittaa sitä, että sä yhtäkkiä havahdut siitä, että missä mä olinkaan. Sitäkö tarkoitat? Joo. Ikään kuin olisi vähän sama kuin sä luet jotain kirjassa, vaan minkä aivan tässä. Toi kuulostaa todella hyvältä ja tarkkaavaisuuden sanskritin kielinen sana on sati, joka tulee sanskritin sanasta smriti, joka tarkoittaa muistaa kirjaimellisesti. Ja toi kokemus on muistamisen kokemus. Sä havahdut siihen, että sä muistat, missä sä olet. Mä oon tässä, hei. Hetken, mä oon tässä. Ja se on ihan keskeinen osa niin kuin buddhalaista läsnäoloa. Että havahtumisen hetket siihen, että missä olen, mitä teen,
niin se frekvenssi kasvaa, lisääntyy. Ja aluksi, no kaikilla meillä on niitä, että oikeasti havahtuu jostain niin kuin ihan jostain boing, että niin kuin mitä on tapahtunut viimeisen 2 tunnin aikana. Mutta meditoidessa alussa ehkä se niin kuin ailahtelu on isompaa, että todella syvälle saattaa niin kuin mennä semmoiseen ei läsnä olevaan tilaan ja sieltä eikä kuin pongahtaa takaisin, että hetkinen mä olin tässä niin kuin meditoimassa. Ja se on tosi hyvä se kokemus, kun se tulee, hei missä mä olinkaan, nyt mä oon tässä. Mutta siihen ei tietysti kannata rakentaa semmoista, tai siis missä nimessä älä rakenna siihen hyvä, huono tai itseäsi niin tuomitsevaa. Että se tapahtuu herääminen hetkeen, kun se tapahtuu, se on hyvä asia, ja that's it. Sitten sä oot hetkessä, sitten sä oot vähän päästettyä, sitten taas sä oot. Ja kun meditaatiossa etenee, niin ne poissaolohetket alkaa lyhentymään. Ne hetket, että missä mä olinkaan, tulee useammin se muistaminen, sati, herääminen. Missä mä olinkaan. Ja kun se rupeaa olemaan semmoista, voin sanoa, päällä pysyvää, päällä olevaa se läsnäolo, niin sitten voi siirtyä pikkuhiljaa siitä esimerkiksi tuohon vain istumistekniikkaan. Mutta aluksi kannattaa rakentaa sitä pohjaa esimerkiksi hengityksen ja kehon tarkkailun kautta just siihen, että sä muistat, missä sä olet, mitä sä oot tekemässä, eikä tehdä sitä. Koska keho ja hengitys on aika karkeita kohteita, niiden kautta on helppo niin palottaa itseänsä. Se vain istuminen ensimmäisenä meditaation vuosina saattaa helposti mennä unelmoinniksi, jos se kuvittelee tekemänsä jotain. Että se niin keho, tai se kuvittelee meditoivansa, kun sallii itsensä unelmoida. Että itse suosittelisin, ja silleen mä oon itse edennyt meditaatiossa, joten se on aina mistä mun kokemusta se, että aluksi ihan reilusti aikaa käyttää kehon ja hengityksen kautta sen sati-pohjan rakentamiseen, ja siitä siirtyy sitten johonkin muuhun tekniikkaan, on se sitten mukcho tai kongan, jos haluaa tehdä kysymysmeditaatiota. Koska ilman, että mieli pysyy kohteessa ja sä pysyt valppaana läsnä, niin et sä voit tehdä kongania tai mitään muuta meditaatiota. Se kaikki rakentuu sen satin pohjalle. Hyvin läheisiä käsitteitä. Vain istua ja sati. Olla läsnä ja vain olla läsnä. Nämä on hyvin läheisiä käsitteitä, mutta niitä saa aikansa päässä jumppaa. Että sitten jollain tavalla ehkä tulee semmoinen ajatus, että ne on kuitenkin pikkusen eri viivoita. Kaikki hyöty, mikä tästä harjoituksesta koituu, annamme sen kaikille tunteville olemme. Olkoon onnellisia.